No niin, sit taas LG-mies ja nyt kun joku oli kysynyt s.fm sitä, että voisiko tehdä haastevideota, esimerkiksi kanelihaaste, niin nyt olisi tehty kanelia ja losikka ja ruokalusikka oikein kunnon kokoinen. Ei siis mitään, eiköhän aleta. Minä olen kerran kokeillut tätä, se oli aika eeppinen feilaus, mutta nyt menee paremmin. Täällä on sinetti. Ihan heikattokaan avaa, mutta purkki, kun ei ollut koton kaneli, niin piti itse ostaa. No niin. Hyi. Näyttää herkulliselta. Oikein tämmönen. Oho, nyt puolet tippuu. Laitetaan vähän lisää. No niin, oikein tämmönen reilu lusikanne vittu. Niin, tästä puolet tippuu jo poikki. Pitää varovasti saada tää tästä näin. Joo. Tästä ei voi seurata mitään hyvää. Nyt lähtee. Eihän yhtään sen paremmin kuin viimeksikään. Hyi saatana tää polttaa. Ai helvetti, tää on vahvempaa kuin se nää viimeksi oli. Ai saatana. Ai helvetti. Kuivaa, suuta polttaa. Sitten pitää niin kivasti mennä ton nenääkin vielä. Siinä nyt alkoi ihan. Hyh. Joo, nyt tarvitsimme hieman. Joo, sori tää videopätkäs, mutta joo, nyt jos suosittelen, että älkää kokeilla kotona, koska tää tuntuu aivan saatanan ärsyttävältä. Mut jos te jostain syystä kuitenkin nyt haluatte kokeilla sitä, meillä on pari vinkkiä. Ensinnäkin, älkää tehkö niin kuin mie ja laittako käsi tähän naameteen, koska sinne kaikki pöllöä, niin kuin äsken huomista, minun naama oli vähän kaneelis. Se ei ollut kovin kivasti. Se vähän sattui jostain syystä, kun nippisi pois, mutta toinen, älkää ostako tätä meidän kaneelia. Tämä on nimittäin niin vitun vahva, että tää oikeesti uskokka. Ei tollasta kestä hullukaan. Joo, meitä on nyt voisin juolla tästä nää sotkut pöydältä ja täältä lavuaarista, niin eiköhän myö nähdä jossain muussa videossa ensi kerralla. Niin muuten hei, se vielä piti sanoa. Jos te haluatte näitä haasteita, niin ehdottakaa kaikkea kivoja haasteita. Niin, kivoja. Mutta kuitenkin, ehdottakaa haasteita, niin minä voin yrittää tehdä niitä, jos minä vaan pystyn. Se on, hei.